Ja mä saan susta jonkun, jolle kertoo nimi. Jotka kaavaita kirjoja tai kuulumisia. Keitä sattuu, jos hetkeksi otat musta kiinni. Yhden päivän tututkin tekee kuulemma niin. Älä kanna musta huolta, kaikkihan on hyvin. Voidaan sille nauraa, että menee niin. Vaik tuntuu, et mä nuorenen, kun et ole siinä. Yhden päivän tututkin tuntee välillä niin. Tavara-asema. Viikonloppu on alkanut, mikä fiilis? Vihdoin se lauantai tuli. Kiitos. Toi on ihan hyvä kyltti. Mä oon 10 vuotta touru. Täydellinen. No, saanko mä sen? Mä liimaisin mun selkään tai jotain. Tää on olennaista, kuulkaa, koska se ei oo sattumaa, että me ollaan täällä 4 päivää ja 10 viikkoa rundilla. Koska se on totta, meidän bändi on täyttänyt 10. Kelatkaa! Voin sanoa, ei ollut helppo homma. Ja seuraavat 10 vuotta ei ole aivan. No kuka tietää? Pysytään avoimina. Jontun kaveri on tänään katsomassa meidän keikkaa, se toivoo tällaista biisiä. Ja miten sit vaikka aurinko sammuu? Se ei olis taivaan kirkkain tähti, enkä oo minkään. Mitä jos ei tuota avun? Kello oppii ylös meidän sanomaan. Oota sä siellä, huuda aloon. Täällä me on, näytän valoa. Kun pimeä painaa ja hajottaa, sanoa saa, että pelottaa. Täällä mä oon, huuda aloon. Ootko sä siellä, huuda aloon. Täällä mä oon, näytän valoa. Kun pimeä painaa ja hajottaa, sanoa saa, että pelottaa. Mulla on hei ihan skidi ongelma. Kerro. En ole ihan varma, onko toi seuraava biisi on paras mahdollinen. Mä sanoin! Me oltiin 2 vaiheilla, kun me tehtiin tänään settilistaa. Olisiko huutoäänestys? Täydellistä. Okei, 2 vaihtoehtoa oli huuda lujempaa tai uppoa suhun.